Anti Kickboxing tiimistä terve. Ajattelin tässä vähän kertoa muutamia juttuja tästä mun tekniikkakulmasarjasta, että miten sitä kannattaa niinku katsoa ja miten näihin asioihin suhtautua. Ja ensinnäkin nämä kaikki jutut lähtee siitä, että nämä on tarkoitettu K1-säännöillä käytävään potkunyrkkeilyyn, koska se on se laji, mitä minä opetan. Ja olen nämä niin kuin miettinyt sen kautta. Koska eri lajeissa on erilaiset säännöt, ja sitten on vielä olemassa sellaisia lajeja, joissa ei ole sääntöjä ollenkaan, itsepuolustuslajeja ja tällaisia, niin niissä monet asiat kannattaa tehdä eri tavalla. Ihan siihen on ihan taktisia syitä, että niissä esiintyy erilaisia tilanteita, ja siksi ne ratkaisutkin pitää olla jollain lailla erilaisia. Näistä kuitenkin varmasti ainakin kehälajeihin, tainyrkkeilyyn, vapaa-otteluun, ehkä nyrkkeilyynkin jollekin, jos käsitekniikoita tässä käyn, niin voi olla apua, mutta kannattaa aina muistaa tosiaan, että nämä on niin kuin K1-potkunyrkkeilyn kannalta olen pyrkinyt nämä optimoimaan, ja en välttämättä ota sitten huomioon kaikkea sellaista, mitä jossain muissa lajeissa tulee eteen. Et se kannattaa ensinnäkin tästä ymmärtää. No sitten toiseksi, niin tämä on, mitä mä tässä nyt pääsääntöisesti opetan, niin mä oon tehnyt nämä siksi, että minun omat oppilaat on kysellyt multa, että olisiko olemassa jotakin videota tai jotain, mistä voisi niinku kertailla, että miten nämä tekniikat kannattaa tehdä. Ja koska en sellaisia löytänyt, ainakaan sellaista sarjaa, missä olisi kaikki minun mielen mukaisia. Toki on olemassa useitakin hyviä opetusvideosarjoja, mutta niissä on ajateltu asioita osittain eri tavalla kuin itse ajattelen, niin en siksi ole osannut mitään semmoista niin kuin yleistä suositusta antaa. Tämä on tosiaan osittain tältä pohjalta tehty, ja siksi nämä mitä mä opetan, niin tämä on lähtökohtaisesti se ensimmäinen opetettava versio. Eli kaikista tekniikoista, taktiikoista, näistä on olemassa versioita vaikka minkä verran. Ja mä en voi niitä tässä kaikkia käydä läpi. Ja nämä on lähtökohtaisesti se, mikä sopii useimmille minun kokemuksen mukaan. Eli mäkin osaan näistä tekniikoista useampia versioita, mutta erinäisistä syistä joku on yleensä se, mikä mun mielestä on niin kuin järkevintä opettaa ensimmäisenä, opetella ensimmäisenä, niin mä pyrin käymään niitä nyt tässä läpi. Ehkä sitten, jos mä teen enemmän näitä videoita, että mä pääsen näistä perustekniikoista eteenpäinkin, saatan sitten näyttää vielä jotain niin kuin muunnoksia näistä, ihan mahdollista, mutta noin lähtökohtaisesti niin tää on aina se tapa, mikä mun mielestä kannattaa harjoitella ensimmäisenä. Ja niitä tapoja on tosiaan useampia. Niissä yleensä on sillä tavalla, että et ei ole niinku oikeata ja väärää, vaan jos mä jossain tekniikassa käden laitan yhteen kohtaan tai toiseen kohtaan, niin sillä saa jotain etua, mutta siinä on sitten yleensä joku haittapuolikin. Ja se on sitten aina näitten niinku punnitsemista, että mikä kannattaa missäkin tilanteessa tehdä. Mutta nämä on niitä, mitä mä oon itse nähnyt järkevimmäksi ekana reenata. Mutta tietysti sitten, kun on pitemmälle edistynyt, niin sittenhän pitäisi hallita nämä niin kuin tekniikat vähän laajemmin, et ei vaan sitä perusversiota, vaan useita versioita, joita voi sitten tehdä aina siihen tilanteeseen sopivimmin. Ja sitten on tietysti ihmisen henkilökohtaiset ominaisuudet, eli voi olla vaikka, että joku on niin kuin, lyhyt ja semmoinen skrode ruumiin rakenteeltaan oman painoluokkaan. Sitten toinen on taas pitkä ja hoikka. Niin voi olla niin kuin esimerkiksi, että yleensä pitkän ja hoikan kannattaa vähän pitää niin kuin pitempää asentoa etukäsi olla täällä pitkällä eessä. Sitten taas, jos sä oot lyhyt, niin se perusasento vaikka jo kannattaa olla vähän tämmöinen enemmän suojaukseen panostava ja niin edelleen. Niin näähän pitää tietenkin ottaa sitten, kun aletaan niin kuin N on yksi, eli yksittäistä henkilöä valmentamaan, niin pitää ottaa huomioon, ettei voi niin kuin kaikille
täysin samalla tavalla opettaa. Mutta se, että koska mä en nyt tässä, en, jos mä vedän jotain peruskurssia, siellä on 20 jamppaa tai sitten tällä videolla on 1000 katsojaa, niin mä en voi tietenkään näitä jokaisen henkilökohtaisia ominaisuuksia ottaa lukuun. Mutta tota, se kannattaa ymmärtää, että jos teidän oma valmentaja sanoo, että tehdään eri tavalla, niin kannattaa luottaa siihen. Älkää menkö sanomaan sille, että Andyn videolla tuota, kerrottiin, että näin pitää tehdä. Todennäköisesti se teidän oma valmentaja, jos se yhtään kartalla on, niin se on, kun se pystyy näkemään teidän oman tekemisen, niin tuota, se todennäköisesti antaa niitä neuvoja sen mukaan. Ja sitten voi olla tietysti, että hänellä on niinku erilainen filosofia, että hän on sitä mieltä, että yleisesti ottaen kannattaa ensimmäiseksi opetella joku toinen versio. Niin se on ihan mahdollista, ja jos näkisin sen sitten, niin voisin olla, että joo, tämä on ihan mahdollista tehdä näinkin. Et ne ei ole niinku kaikki vääriä, mitkä poikkeaa tästä, mitä mä näissä sanon. Ja tuota, sitten en käy tässä kaikkea sitä tietoa läpi, mitä mä näistä osaan, koska mä yritän pitää nämä kuitenkin niin kuin mielellään alle 15 minuutin mittaisina. Ja jokaisesta tekniikastahan olisi tietysti ihan älyttömät määrät sanottavaa. Että tuota, mä voisin puhua niistä varmasti tuntikausia jostain kiertopotkun potkaisemisesta ja sen nyansseista ja taktiikoista. Mutta tuota, jos haluatte, että mä tuun niistä puhumaan, niin mä kyllä mielellään tuun leirejä vetämään, että voi ottaa yhteyttä sen suhteen. Mutta tuota, näillä videoilla tosiaan niin käyn tämmöisen yleisesityksen läpi. Sellaista.